Minullakin on sana sanottavana. Mut mikki sulle ei annettu. Ei, mikki ei annettu, mutta mä tulin ja ryöstin Mikon. Jaksatteko te vielä vähän musaa? Jaksatteko te oikeesti vielä pari biisiä? Tai mekin sitten jaksetaan vielä. Jaksetaanko me? Tai me jaksetaan. Ei, kyllä me jaksetaan. Ihan siis miljardin super tuhannen ziljoonan megahyper biljoonaa kiitosta, että olette täällä tänään. Todella hieno ilta. Tää on ollut ihan uskomaton juttu, että me päästään tekemään tää kiertue, soittaa näitä biisejä. Peten säveltämään meidän kanssa yhdessä musiikkia ja yhtäkkiä nämä biisit elää tällaisessa paikassa tällaisella jengillä, niin todella suuret kiitokset. Me jatketaan ja mä pyydän lavalla, että tää on ollut todella hauska tehdä ihanien veljesten kanssa, jotka on ihan kreisejä, ottaa musaa haltuun ja vetelee fiiliksellä, niin tää on kyllä tosi siistiä, nimittäin pyydän lavalle vielä Jonne, Kie ja Mikko von Hertzen. Kiitos heille. Ja kiitos teille, että tulitte. Hauskaa iltaa ja jatkuu. Yeah. Mulla on yksi toive ja se on se, että me lauletaan tää seuraava kappale kaikki yhdessä. Silleen, että on vaan yksi ja omistetaan tää Petri Wallille. Talossa Kapo. Te olette ihan hemmetin hiljaa huomattavasti. Se on tavallaan aika siistiä. Tässä viikas biisissä ei olla enää hiljaa kukaan. Ei todellakaan. Ei ainakaan Sami Kuoppamäki. Tää on omistettu tuolta Kari Peitsamolle, joka sai tänään taiteilijan jälkeen. Kyllä. Eikö nyt kannattaa kovaltaa, hä?